Johannes! Siis oikeesti! Siis kaikki toi, mitä mä äsken tein. Kaikki toi tarkkuus, kaikki toi täydellisyys. Arvatkaa, kuinka turhaa se nyt oli. Arvatkaa, kuinka turhaa se nyt oli. Jäinkö mä tähän kiinni? No jäin mä tietenkin tähän kiinni. Miksi mä en olisi jäänyt tähän kiinni? Pystyks mä edes kuolemaan? En varmaan pysty. Eli käytännössä mun pitää aloittaa varmaan koko saamari yö alusta. Jos mä nyt painan tosta exit. Wow, tulepa muuten hieno efekti tähän, kun pistää tätä valikon päällä. Wow, tommonen distortion. Niin se pistää mut pelaan kaikki yöt uudestaan, eiks niin? Siis tää oli niinku siitä kiinni, että nyt... Että mä oisin kävellyt takaisin tuonne. Sä rokaa sitten nyt, mitä mä teen? Tai kuole tahallaan. Kuule tuketus, kerro mulle, miten mä kuolen tahallaan. Koska oikeesti se on mun ratkaisu. Se olisi ratkaisu, että mä kuolen tahallaan. Mut kun mä en pysty liikkuun tästä mihinkään. Eikä tässä ole mitään semmoista aikarajaa. Miten mä kuolen tahallaan? En mä pysty kuolemaan. Mä en vaan pysty kuolemaan tahallaan. Mä en pysty menemään minnekään. Mene takas alas. No, ei mä pysty menee. Jätä peliä meidän nurkkaan itkemään. Tehdään se. Do you believe in spirits? Totta kai pitää laustaa alusta. Niin ei sinä olisi voinut koodata jotenkin sillä lailla, että siihen ei jää jumiin muun muassa sen jälkeen, kun se ovi lähtee pois. Nyt tulee speedruni. Me speedrunataan tää. Siis kun se ei vielä ärsyttäisi, että me... Okei, no sekin ärsyttäisi, että me jäisin tähän jumiin, enkä mä pääsis ulos. Se niinku ärsyttää enemmän, että niinku... Se menee pois. Se menee pois se koko juttu. Se menee pois se koko ovi. Ja silti mä jäin siihen kiinni. Se ottaa päähän niinku, se on se juttu, joka tässä ottaa päähän. Puoli minuuttia myöhemmin. Mut Orient the Blind Forest niinku, se kun on pelannut tietokoneella, niin se on niin smoothi. Se on, sitä on vaan niin kiva pelata sitä peliä. Niinku parempaa on vaikea löytää. Se on ehdottomasti mun lempipeli. Tämä on aika riski pitää selkää kauan aina poispäin, mut... Hyvin pelottavaa myös pitää sitä selkää näin kauan pois aina. Sieltä ne alkaa tulla. Ne alkaa olla aika lähellä. Eikä riitä toi läheisyys. Gandeks ostaa Portal 2. Gande ostaa todellakin Portal 2. Se on ihan todella loistava ja kiva peli. Mut täytyy pelata eka Portal 1, koska muuten se ei toimi. Se tarina ei toimi, jos sä pelat eka Portal 2. Siinä täytyy olla se Portal 1 alla. No niin, nyt ne on ihan peräkkäin. Kato, ne on taas tanssi. Tuossa äsken siis mitä tapahtui oli se, että mä menin liian lähelle sitä vanhaa animatronikkiä, joka siellä oli. Se oli niinku ongelma tuossa äsken. Haluaisin kovasti. Hollow Knight. Peruspeliin meni 60 Hetkinen! Missä sun kaveri on? Oh, mitä? Näittekö? Mitä tässä tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu tässä pelissä, hei? Oh. Mitä tässä tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu? Oh man. Miksi tässä on näin paljon bugeja oikeesti? Ja toi, että jos mä menin noin lähelle sitä, niin se alkoi tulee mua kohti. Sitten se oli niinku magneetilla liipattu muuhun. Hiukan pelottavaa. Se toinen jäi taas tonne. Siis se ei osaa tulla ulos tosta ovesta. Mitä mä nyt teen sit? No niin, sieltä se tulee. Nyt tää on ihan törkeä. Oi, tää piti olla speedruni. Tää piti olla helppo, easy biisi. Mitä tapahtuu? Miksi tää on näin vaikee? Tää on nyt kultakaivos tää tilanne.
Voi kakka! Aa, ne oli niin hyvin. Mistä mä tiedän, kuinka paljon mun pitää mennä? Voi kakka. Joo, eli kun mä menen tämän pylvän ohi, mun pitää mennä vielä taaksepäin, kunnes tulee toi toinen pylväs, mutta ei yhtään pidemmälle, koska sitten tapahtuu huonoja asioita. Miksi liikuit? Wait! Wait! Ette oo tosissaan ne jätkät! Ne otti sen mukaan! Mitä tässä tapahtuu? Ne otti sen mukaan! Ne otti sen mukaan! Tosta keskeltä ei pysty enää menee, koska oikeesti ei tosta mahu. Jompikumpi hyökkää anyway. Toi tai tää. Tää on ihan valmis peli, hei. Tässä ei oo yhtään pukeja tai mitään. Oi, ei se, et niinku... Mä niinku... tekisi jotain pieleen, mut siinä vaiheessa kun niinku ne ottaa niinku hyökkäviä animatronikkeja niinku mukaan, et hei, säkin voisit liittyä meidän seuraan, hei. Et mennään. Jos mä nyt jään kiinni siihen oveen, niin sit mä lopetan. Mä juoksen pois. Mä sanon, että hei, mä en halua enää pelata tätä peliä. Kukaan vie vähän tänne päin. Nyt on tää aika hyvä. Hyvässä asemassa. Mä tunnustelin tuota pylvästä, mikä oli mun takana. Mä mietin hetki, että kierräks mä sen kummalta puolelta. Ja näin mä kiersin ihan hyvältä puolelta. Sit pojat, tulkaa tänne, mutta älkää ottako sitä jäpää mukaan sitten. Ihan vaan suoraan tänne. Tässä on se, että se kolmas tulee vähän jäljessä, jota mun pitää tehdä tämmönen pikku kikkailu tähän. Noin. Ja nyt jos mä en pääse tosta ohi. Nyt jos mä kävelen huono. Missä se on? Missä se on? Se ei enää oo tossa punaisessa valossa. Niin, joo, hyvä. Tää onkin sit tällainen peli tää. Se pomppaa jostain kulman takaa sit niinku yllättää, jostain ihan semmoisessa paikassa, missä ei todellakaan pitäisi olla. No ei pääse edes tosta ovesta läpi noi loput. Non! Aaaaah! Miten se oli siellä? Miten? Se oli siellä? Ja se oli siellä keskellä huoneet, kun mä menin sinne toimistoon. Ja ne kaikki tyypit tuli sinne toimistoon päin. Ei ne olisi voinut kun työntää sitä sinne toimistoon päin. Miten se hyppäs sinne? Ovela endoskeletoni kettu. Porukka vähenee, niin bugit paranee. Mä läpäsin tän kentän jo, ja nyt mä en pysty läpäsemään tätä mitenkään. Oi, näyttää aika pahalta tää sun silmässä, että siitä menee tommonen putki läpi. Pitäisikö sun käydä optikolla, hei, kurkkaamassa, et... Onks kaikki kunnossa? Nyt te tuutte tänne. Te ette koskekaan tohon tyyppiin, joka on tuossa keskellä lattia. Te tuutte ihan suoraan tänne. Tuo kolmas tulee nyt vähän vaarallista reittiä tuolta noin. Tää paremmalta. Ne ei oo tarpeeksi lähekkäin. Nyt ne on. Ehkä just. Toi on paikallaan. Nyt mä en jäänyt oveen kiinni. Noniin! Nyt ollaan täällä. Saanko mä olettaa, että täällä ei oo ketään? Vai kuolenko mä ihan just, jos mä oletan niin?
halua tehdä tätä uudestaan. Kiitos. No niin. Semmonen pläjäys. But wait, there's more. On vielä yksi yö. Oi, siinä on nyt piirustuksia. Jos ette ole käynyt katsomassa videota nimeltä Anteeksi FNAF-fanit, jolla ei ole huumorintajua, niin siinä paljastettiin kaikki salaisuudet tuosta. Kannattaa mennä katsoa siis se, jos haluatte tietää salaisuuksia. Oliko se siinä? Ah, hei, jee! Jee! Me ollaan sankareita kai. Kun oikein silmiin katsotaan, me ollaan sankareita FNAFin, ihan jokainen. Tykkää, jos sä tykkäsit, paina sitä ylös nappiin. Kiitos, että katsoit videon ja pysy kettusena, niin.